Hampaat hienontaa ruoan mekaanisesti. Kieli auttaa siirtelemällä ruokaa hampaiden väliin. Syljen eritystä säätelee autonominen hermosto. Ruokailussa parasympaattinen hermosto kiihdyttää suljen eritystä. Pureskeltuun ruokaan sekoittuu sylkirauhasissa erittyvää sylkeä, josta yli 99% on vettä. Siinä on myös limaa, amylaasientsyymiä, bakteereja ja tuhoavia entsyymejä. Amylaasi aloittaa tärkkelyksen hajottamisen. Sylki helpottaa nielemistä, joka tapahtuu nielemisrefleksin avulla. Nieltäessä kurkun kansi sulkee henkitorvenpään, joten ruoka ei joudu sinne. Nielun ja ruokatorven yläosan seinämissä poikkijuovaisia tahnanlaisia lihassoluja, jotka ohjaavat ruokaa alaspäin ruokatorvessa. Seinämän lihakset ovat sileitä, tahdosta riippumattomia lihassoluja. Aaltomaiset lihassupistukset ohjaavat ruokaa kohti mahaa. Maha on hapan suolahapon takia. Se on ruoan varastointipussi. Ruokailun jälkeen seinämän lihakset rentoutuvat ja venyvät. Mahan tilavuus on 1-3 litraa ja ruoka viipyy siellä 3-4 tuntia. Siellä alkaa proteiinien kemiallinen pilkkoutuminen ja pepsiinientsyymi alkaa muodostua. Ruokasuola kulkeutuu ohutsuoleen mahaportin rengaslihaksen säätelemänä. Ohutsuolen entsyymit pystyvät hajottamaan isotkin ruoka-annokset ja sen ravintoaineet. Proteiinit, hiilihydraatit, nukleotiinihapot ja lipidit hajottuvat täällä. Haiman entsyymit, lipaasi, trypsiini, amylaasi ja nukleaasi ovat entsyymit, jotka vaikuttavat ohutsuolessa. Paksusuolessa ruokasuolan ravintoaineet ovat jo imeytyneet. Sen tehtävänä on veden, joidenkin ionien talteenotto ja sulamattoman osan varastointi ennen ulostusta. Siellä syntyy K- ja B12-vitamiineja. Peräsuolessa on 2 sulkijalihasta. Ulompaa poikkijuovausta voimme säädellä tahdonalaisesti, jonka avulla ulostamme.